Onko se Jonttu taas? Saanko mä sanoa tällä? No, saat. Uusi viikko ja uudet kujet. Hei, meillä on taas vierailija. Huikea vieras. Huikea vieras. Mulla on kovia lätkäfaneja, niin meillä on ilo ja kunnia saada Leo Komarov vieraaksi tänne. Hei, tervetuloa Leksa. Joo, kiitos. Kiitos. Tervetuloa Leksa. Kiitos, että annoit aikaas meille. Joo, ilman muuta. Tämä on meille suuri kunnia. Joo, kavereille tähän palveluksi. No niin. Eli ei ole ilmaisia loudaita siis. Mitä Leksa kuuluu? Miten on kuntoutuminen? Ajatti vähän takapakkiin tuossa. Mitä sun revähti reisi? Niin. Takareisi. Niin, tai jalka. Joo. Pidetään se nyt salassa tuossa. Joo. Näin, mutta ihan hyvin kuuluu, että toi pieni takapakki tuossa syksyllä, mutta ei se nyt sen ihmeempää, että 4 kuukautta ja tässä on se 6-7 viikkoa jäljellä. Keväällä nähdään peleillä. No toivottavasti, jos ei nyt mitään vakavampaa tapaa. No niin, se on pääasia. Että kyllä se itselleni, kyllä se on tärkeää, että ei tule back to back voittajia. Kyllä nyt tarvii äijää sinne. Niin, kyllä niin kuin muutosta, että kyllä se Tappara on tuossa ollut hyvä. Että edelleenkin hyvä, mutta on se niin kuin, sen takia me tultiin tuossa, että meillä on hyvä nippu ja hyvät saumat. Että, mutta kyllä palat pitäisi osua niin kuin kohdilla, että onnistutaan. Ja tässä on itse asiassa kysymys Leksa äijälle. Onko tässä itse asiassa yksi syy, miksi sä IFK:hon laitoit pahveet, että nyt vittu riittää tää Tappara? No ei se nyt silleen, mutta totta kai kun mietin tuossa, että mä ajattelin, että IFK:lla on nyt hyvä nippu ja hyvät saumat. Että kyllähän niin kuin itselläkin on ehkä jotain annettavaa, mutta ei nyt ainakaan vielä ole hirveästi. Et ole hirveästi antanut vielä. Jäällä ottanut. Miten tuommoinen, kun tulee iso loukkaantuminen, niin miten se vaikuttaa mielialaan ja muuta? Voisi kuvitella, että ei ainakaan positiivisesti. No ei, siis tuolla mäkin kysyin silloin heti itseltäkin kanssa, että mikä tässä on. Nyt kun eka kerta ura-aikana tavallaan, niin kuin, että se, tai sillä mä sen mietin, että tavallaan onneksi mä nyt olen vähän vanhempi ja ura on nyt ehkä loppu suoralla kuitenkin, että ei olla niin kuin sitä 20 ja niin kuin vasta aloittanut ja sitten joutuu, niin kuin, että sillä ei tässä on mennyt ihan hyvin, mutta totta kai kun loukkaantumiset tulee, kun sä et oikein tiedä, että mitä tässä niin kuin edetään, niin tämä on ollut siinä mielessä positiivinen kokemus. Että vähän niin kuin tullut päivä kerrallaan ja sitten vähän eri liikkeet ja puntit on ollut taas, että kaikki on vähän ollut mielenkiintoista, että ei ole sitä. Kun miettii vaikka kesäreenit, kun sä aloitat, niin sä tiedät jo, että niin kuin vaihettain, että sä teet tätä. Että kun se kesä alkaa, niin sä oot jo vähän sellainen, että taas mennään nyt. Niin kuin. Tätä samaa taas tulee. Niin, ja sitten tässä on ollut vähän niin kuin, että eka maatin sängyssä ja että mitä, että pystyykö kävelemään, otetaan kepit pois, että pääseekö auto istumaan ja niin kuin tommosia. Niin kuin, ja mennään vesijumppaan jo, että muutenkaan mikä hyvä uima ikinä ollut ja sitten opit tavallaan. Niin kuin kaikki muut, että sillä se on ollut niin kuin hyvä, mutta totta kai sitten niin kuin katsot pelit alkaa tuossa ja itse halusi olla peleillä ja sä tiedät kuitenkin, että tässä ei ole hirveästi vuosia jäljellä, että kyllä se, niin kuin se vitutus tai harmitus tai millä se nyt, niin kuin, että kyllä sekin nyt tavallaan niin kuin tuntuu ja varmasti näkyy kotonankin, että kyllähän niin kuin välillä kiukutellaan siihen malliin, että olisi niin kuin kiva pelata. Niin, onko vähän semmoinen turhautunut olo, että katsoo jätkiä, että joukkuekaverit pelaa? Niin, siis välillä joo, mutta niin sitten taas niin tajuu, että kun ei tässä asialla voi mitään. Niin. Niin kuin, että totta kai sitä yrittää nopeuttaa, mutta ihan siis sellainen, niin kuin, en ole siitä ehkä uskonut, että olisi mennyt niin tällä easy, mutta sekin tietysti kokemus tässä on, ja ollaan ehkä kotona sekin auttanut, että arki pyörii tavallaan, ei tarvitse ressaa, että niin sulla on tutut ja hommas kullaa sen verran. Mutta täytyy sanoa Leksa sen verran, että huomaa, että on ammattiurheilija, jos puhutaan työntekijästä, normi duunari, niin se on iloinen, kun se on sairaslomalla, niin sua vituttaa, kun sä oot sairaslomalla. Niin siis oikeasti, niin mä tarkoitan vaan, että silloin ollaan ammattilaisia. Niin, kaukolepaan sen, että Järvinen oli tyytyväinen, kun sä sai tommosen sairasloman. Niin, voihan sitä tolleenkin miettiä, mutta totta kai se, meillä on kuitenkin niin lyhyt tämä niin kuin ajanjakso tai tämä jääkiekkoilija, että niin kuin, että joo, tämä voi olla hyvä juttu, että ehkä saan vaikka 1 tai 2 vuotta lisää, niin kuin, kun
tavallaan saanut huilata, mutta sitten se voi olla myös se, että ei pääse siihen tasolle, missä oltiin, ja sitten se loppuu aika lyhyesti sitten, niin kuin, että kyllähän tämä on mielenkiintoinen niin kuin, vaihe elämässä niin, niin, ja uralla. Niin. Niin, tai uralla tai sillä, että tässä nyt ei ole kellekään, eikä tuu painetta mistään, kun ehkä itse asetan ne, että haluaa tavallaan päästä siihen, niin kuin, että pystyy jeesaan, ja sitten niin kuin, ei ole varmaan vastauksiakaan, että pääseksi, että se nähdään sitten, kun pelit alkaa. Aika näyttää. Hei, me ollaan, Leksa, puhuttu aikaisemmin podcastissa paljon näin nykyajan lätkäfaija, säkin oot isä, ja nykyään lätkäfaijat elää tavallaan enemmän pojan kautta sitä NHL-unelmaa, ja tavallaan, että ei kysy edes pojiltaan, että mitä ne haluaa harrastaa, vaan sinne lätkää heti ja painostetaan sinne, niin miten sulla aikanaan, niin oliko sun oma faija tietenkin jääkiekkoilija, niin oliko se silleen heti, että Leo, sä meet nyt jääkiekkoon, vai millainen sulla oli? No sehän pelas silloin aikoinaan, niin kyllähän mä niinku... Sä olit heti, että hei, faija pelas. Tai mut otettiin sinne, ja tavallaan niinku ei ollut varmaan varaa lastenvahtia siihen, että mä olin niinku sit, kun se pelas. Niin sä olit faijas messissä aina. Niin, mä olin vähän niinku kengät mukana tavallaan, että aina mihin se meni, niin mä olin siinä, mut sit taas kun miettii. Mä just katsoin se joku Ibrahimovici, kun se oli se Pierre Morgan, se sanoi kans hyvin, että tavallaan sitä pakotettiin, tai se oli se niin. Ainoa, joo, vähän saman tyylistä, mutta sitten taas mä olin pikkupaikakunnalla, siinä ei ollut mitään muuta kuin ulkojää, ja sitten tavallaan kesällä oli jalkapallo, että sitä me harrastettiin. Et siinä ei ollut mitään, että kun miettii vaikka nyt Espoosta tai Helsingistä, sulla on kaikki ostarit, sulla on... Vaihtoehto jo paljon enemmän. Niin, tavallaan niin. Se oli... Ja sitten totta kai sitten innostuttiin siihen, ja kyllä siinä nyt tietyllä tavalla tuli jo, että teet tätä, niin kuin, että vaikka isä ei ikinä pelannut NHL:ssä, mutta niin kuin varmaan toivoo, että jonain päivänä, niin kuin, ja sitten mitä enemmän, kyllä se on huomannut, että mitä enemmän reenejä, niin kyllähän se vaan lopputulos on, että onneksi susta tulee parempaa. Mutta itse niin kuin omalle pojalle on kyllä vähän, mä ostin silloin, kun se oli joku 2-3, ostin kaikki lätkäkamat viimeisen päällä, mutta siinä meni nyt, kun oltiin luulee, viime vuonna se alkoi innostua, mutta se pelaa nyt kerran 2 viikossa, että katsotaan, tuleeko siitä ikinä pelimies, mutta en ole ainakaan sillä, että saa ihan niin kuin... Itse päättää, niin. Niin, ja sitten kyllähän mä niin kuin tässä omat kuitenkin työt, ja se vaatii sitä kuskaamista ja kaikki, niin kuin, että mielellään kuskaa, mutta ei se, niin se ei ole niin helppo. Niin, mutta se on tärkeää, että ei tule pettymystä, että vaikka pojasta ei tulisi jääkiekkoilijaa, niin se ei ole pettymys isälle. Että se, joo, ei. Siis mä en tiedä, haluanko mä itsekään, että tavallaan kun elänyt tätä, että haluanko mä, että sekin tuleeko siitä, niin kun se on niin vaikea kuitenkin, että se on pienestä kiinni, että tuleeko susta ammattilaiseksi vai ei, että olisiko joku, no itse vaikka golfi nyt niin kuin kiinnostaa, niin kuin, kun se on joku semmoinen tai jotain, mutta totta kai, että niin kuin, se nyt harrastaa jalkapalloa ja jääkiekkoa, tykkää molemmista, että sitten mennään sen mukaan, mitä se pärjää, mutta ei ole semmoista, että, niin kuin, että sulla on pakko tehdä tätä ja tätä, koska vaikka mä pakottaisin sen, niin siitä ei välttämättä tule pelimies. Mä äkkiä sanon vastaan, tai kysyn tuosta jääkiekosta, että mikä erottaa sen, että mikä pääsee oikeasti sinne huipulle? Että onko se vaan se, että treenaa kovaa. Sä oot treenannut enemmän kuin muut sun ikätoverit, vai me juteltiin jalkapalloilija Forsili Petterin kanssa, ja sanoi vaan, että kyllä ne, ketä on oikeasti huippuja siellä, niin ne on treenannut vaan pirun paljon enemmän kuin nämä muut. Et ei ole tavallaan lahjakkuuksia, niin? Vaan se on, että se treenin määrä. Niin, no sekä että kyllä se reenimäärä on kova. Se on niin kuin, ja sitten tavallaan kaikki ajattelee reenimäärä, että sä oot niin kuin salilla tai sä ammut, niin kuin, että se on ehkä enemmän vaan, että sä oot jäällä, pyörit. Että niin kuin, että se voi olla, niin kuin mä muistan itse, että me oltiin niin kuin, kun aina kuulet näitä ennen koulua tai koulun jälkeen ja reenasit tätä, että joo, me tehtiin sitä, mutta ei sitä niinku reenaamiseksi voi sanoa, että se oli niinku hauska olemista. Sä kävit niinku vaikka koulun jälkeen heti treppuun ja menit sinne ja pyörit vaikka 6-7 tuntia jäällä, mutta ethän sä niinku sään veivasit ja et siitä tavallaan se pohja perustuu siitä. Ja sitten kun sä vähän kasvat, niin mä muistan itse, mä olin aika pieni vielä 16-vuotiaana, sitten tavallaan siinä pari vuotta, niin mä saan vähän massaa ja puntit alkoi, niin kuin, tämä en reenannut puntissa ennen sitä, että se vähän niin kuin nopeasti kaikki, että kun sä katsot vaikka 15-20, niin siihen voi tapahtua vaikka mitä. Ja sitten tietysti niin kuin tuuria, että vaikka katsoo mun uraa, niin että siinä on niin kuin ollut semmoisia pieniä juttuja, että vähän niin kuin
tehnyt, joku scoutti on käynyt kattoon tai tehnyt maali ja sitten okei, okay, tämä on mielenkiintoinen pelaaja, että tai vaihtanut vähän SM-liigasta, mä menin silloin KHL, niin kuin, ei mulla hirveästi tehoja ollut, mutta mä pääsin jotenkuten sinne ja sitten siitä lähti rullaan ja tommosia niin kuin, joo, reenaaminen, mutta myös tuuria. Tuurin tarvita, joo, joo. Mutta tota, onko mä ymmärtänyt väärin, Leksa, niin sä oot aloittanut taitoluistelulla. No tai niin kuin niillä luistimilla. Niin. Joo, että tota, niin no sekin on niin kuin. Oliko se vaan, että faija osti nämä? Niin, no se oli sitä mieltä, että nilkat vähän niin kuin, että olisi löysemmäksi, että oppisi niin kuin luistelemaan. Okei, okay, että siinä oli ihan tällainen. Niin, mutta sitten. Joo, ja sitten me ostettiin aina siihen aikaan, niin kun katsoo nykynuoriso, että kun ne ostaa nämä kalliimmat luistimet. Ihan mitkä on, parhaat löytyy. Niin, ja ne on vähän ehkä liian kovat nuorille, että kyllä sun pitäisi oppia tavallaan, niin kuin, mitä sä käytät jalat ja kaikkia perusteluluistelua. Että se on ihan niin kuin, että mullekin sanottiin silloin, että mä ammuin niitä kiekkoja, joo, mutta en mä osannut ampua. Mä varmaan vieläkään hirveän. Mutta katso joku Laine, se on ampunut kiekkoja, että se on niin kuin sen vahvuus, mutta mulla oli niin kuin luistelu siihen aikaan, mitä panostettiin. Ja sitten sanoin, että kyllä se laukaminen tai niin kuin laukaisu kehittyy sitten tietyllä tavalla sillä, että pystyy muutama maali NHL tekemään kuitenkin, mutta ei se ollut ikinä mun vahvuus. Mun täytyy kysyä luistimista. Mä en tiedä, onko sun vieläkin vai, mutta jossain kohtaa sulla oli valkoisia luistimia, tai sulla oli valkoiset noin. Niin, tai graafit oli, joo. Joo. Mikä tarina? Onko se vaan, että ne on hyvän näköiset vai? Leveellesti. Leveellesti, mutta sitä mulla on aina muutenkin. Mutta ei, se oli vaan sattuma. Silloin Pelsussa ne oli niin kuin hyllyllä. Sitten totta kai ne oli tyylikkäät. Ja, mutta oli vähän erottuja. No joo, mutta vanhan aikaiset graafithan on niin kuin tunnettu, että kunnon nahka. Joo. Semmoista sopii niin kuin jalkaa hyvin ja sitten, niin, no niillä pelasin ja sitten pitkään pelasin vielä, sitten ne lopetti ne jossain vaiheessa tekemiseen ja sitten kun menin Torontoon, niin me maalattiin ne mustaksi vielä, että kun ei saanut niin kuin, tai yhden kauden mä pelasin, sitten oli mustat ja sitten pikkuhiljaa niin kuin, kyllähän maailma kehittyy ja luistimet kehittyy ja sitten joutuu vaan niin kuin vaihtamaan ne pois. Joo, joo. Se jäi vaan mieleen, se on se, mikä erottuu aina, että äijän tunnisti helposti ne, siellä. Niin, kyllä. No näet. Mutta tota, jos mietitään äijänkin uraa, niin sä oot aloittanut SM-liigassa, niin onko se Sissä? Onko pitäisi paikkaansa? Joo, Sissä oli jo. Minkälainen kokemus oli Sät? Oliko se silloin, Leksa, sellainen vielä jatkokysymys, että oliko se silloin, kun sä sait eka liigapahvin, niin tuliko silloin semmoinen, niin kuin, tietenkin hyvä fiilis, mutta oliko se silleen, että vittu jes, kaikki tämä treenaaminen? Ja... Ei, kyllä tota, mä en ikinä saanut sitä pahvia mun mielestä. Mä en varmaan, siinä oli jännä noin. Pelasin Aassa. Tota, oma kans niin kuin vähän tuuria kävi, että siinä oliko se Nielikäinen ja Marko Kivenmäki siihen aikaan, ne oli kesällä loukkaantuneena ja sitten jotenkin pääsin sinne, niin kuin, mä muistan Toivolla, tai joku tuli kysyä, että, niin kuin, että meillä olisi pari jätkää, että ketä kiinnostaa, niin me oltiin Aassa silloin, että joo. Tulisi liiga mukaan ja kuka ei nostanut kättä ja sitten mä soitin faijalle. Sitten kun mä olin menossa kesätöihin silloin Uuteenkarjalapyyhä, sitten mä sanoin, että joo, että ne kysyy liigaa mukaan, mutta eihän mä voinut, että pitäisi kesällä tehdä hommia. Sitten sä sanoit, että soitat takaisin, että sä meet sinne. Niin kun... Sitten mä soitin jo, että voisin mä nyt kuitenkin tulla. Ja sitten tavallaan siinä reenattiin, niin kun se oli just tämä, että kun sai tavallaan, oliko mä sain varmaan 10 senttiä pituutta silloin kesäaikana ja oliko joku 15 kiloa painoa. Että tavallaan niin kun se oli just se muutos niin kun tapahtui joo. Siinä, kun vähän isommilla painolla, ettei tarvinnut keppiumpolla. Ja ruoka maistui. No ruoka ja siihen aikaan nyt mitä nuoriso aina tekee, että kyllähän niin kuin oli hulina päällä. Mutta sit tavallaan niin kuin, niin no siitä se lähti pikkuhiljaa ja sitten yhtäkkiä sä pelat liigassa ja ei ollut niin kuin sopimusta siihen aikaan, kun siinä oli joku ennen sanoi, että kun sä pelat liigassa, saat 100 per peli. Joo. Sitten sä lasket niin kuin sen mukaan sitten, että kun et mahtunut kokoonpanoon, niin sä että nyt ei tullut 100. Et, niin kuin, kovaa rokkia. Joo, oli kyllä. Mä muistan senkin. Se oli se eka joku 60 peli playoffia mukaan, jotain 6 000. Joo. Että ei sillä niin kuin... Ja sitten jos et ollut kokoonpanoon, niin jäi 100 saamatta. No joo, mutta siihen aikaan ei ollut, niin kuin nykyäänhän tehdä niitä sopimuksia, mutta ei ollut niin kuin virallisesti. Mun muistaakseni voihan se olla, että mä nyt vedän jotain omaa, mutta ei ainakaan ollut. Ja sitten mä siirryin siitä Pelsuihin, niin kun sit mä sain tavallaan eka kunnon... Niin kun... Soppari vai? No joo, no. Mutta ei sekään, se oli joku 25 000. Joo. Niin mutta aika pienestä kiinni, että jos faija ei sanonut sulle, että älä mene sinne kesätöihin. Niin, no sillä joo. Niin kun,
näin, kun miettii sitä, niin. Joo. Että ei niin kuin, eikä sitten ehkä siinä vaiheessa ajatellut, että okei, että sä pääsit liigaan, että miettii enemmän, että okei, tämä on liian raskasta, että ei ole kuitenkaan mitään paikkaa, mutta sitten tavallaan siitä se lähti niin kuin rakentumaan ja siinä niin kuin, se oli hyvä, semmoinen, kyllä mä sen muistan edelleenkin ja sitten mä muistan senkin, kun reenattiin sitten siinä Ässissä liigassa ja oliko meissä 400 metrin vetoja tai niitä kierroksia ja sitten Toivola sanoi, että jos sä pääset alle 60, niin saat yhden liigapeli. Sillä puoli vitsillä, mutta kyllä me junnut sitten painettiin se alle 60. Sitten se oli takaraivo sillä, että okei, että niinku, nyt se yksi liigapeli pitäisi jossain vaiheessa tulla, mutta sillä niinku pieni porkkana mutta me saatiin se peli sitten. Että. Me ei olisi pitänyt syksyllä itse asiassa nauhoittaa tämä jakso, niin olisi ollut kiva tota äijältä väritellä, että miten on liiga muuttunut niistä pelsuajoista nytte, että onko paljon muuttunut. Kun ei ole vielä pelejä alla tällä kaudella, niin vähän kysyy. Niin, no toi nyt on vielä kevyt tarina, mitä tässä on ollut. Niin kuin. mutta sitten 2009, niin sitten lähti Leksa isoille kylille ja Dynamo. Joo, sitten lähdettiin, sitten lähti tavallaan, niin kuin, kun oli karkkiraha ja sitten sai niin kuin, sit ruokarahaa. siinä tavallaan elämä muuttui aika nopeasti siitä, niin kuin, että mihinkään tietysti, mä muistan vielä se 2009, mä olin Dynamo, oli kaikki nämä Sitnikit, Markkovit, Kalusnit, Uumarkkit, Harjut oli niinku vainhandeli vielä. Ai Uumarkkikin oli silloin Dynamo, okei. Okay. Joo, että oli niinku aika kova nippu, että piti olla, että niinku, itsekin mä vähän lähdin sille, että mitä mä niinku täällä teen. Mutta sitten sama niinku silloin, kuka ei tietänyt mua tai mitä, oliko mun siinä kesäreenit alkoi ja pelit ja mulla on kaikki mitä ammuin, niin meni sisään suunnilleen tai sitten syöttäri ja sitten kaksi ekaa KHL-peliäkin mä tein heti kaksi maalia. Sitten ne oppi tunteessa. No, tavallaan niin kuin ei ollut mitään ennakkoa eikä kuka tiennyt. Niin ei ollut niin paineita tavallaan. Tai ja sai niin kuin tavallaan peliaika, että mikä tämä kaveri on ja sitten mä sain pieni päähän pienen osuma, sitten mä huilasin ja sitten se lähti niin kuin perus 0+0 se 20 peliä suunnilleen. Ja sit niinku, että, mutta omalla tyylillä ja kyllähän ne, niinku, sitten ne meni konkkaan. Ja mä olin, niinku, meitä oli kaksi, joka jäi sitten Dynamoon. Ja sitten sillä linjalla oltiin pitkään sitten. Mutta sitten meni pari vuotta, niin se voitettiin sitten KHL-mestaruudesta. Ja sitten tässä niinku loppuu tämä, ne meni konkkaan ja sitten tuli se MVD. Ne oli silloin finaalissa, nekin meni konkkaan ja sitten yhdistettiin. Sitten meistä tuli joku OHK Dynamo vai mikä. Ja sitten siitä meni niinku kaksi vuotta jo. Että oli niin kuin hyvä nippu. Snaroksiaan tuli silloin coachina, että, niin kuin, että kaikki siinäkin ei ollut mitään ehkä ykkös, kakkos, kolmos, että aika tasainen joukkue ja pelattiin hyvin. Mua kiinnostaa tuolla, kun voittaa KHL:n mestaruuden, niin minkälaiset on juhlat? Onko siellä torin juhlat vai? Oliko viikko vai kaksi? Että Savinainenhän paino maailmanmestaruuden jälkeen niin kuukauden Espoon taksilla. Siinä ei ollut. Tuo eka mestaruus oli, me voitettiin seiskapeli silloin Omskissa. Lennettiin siinä muutama kalja koneessa ja sitten, tai itse asiassa pelin jälkeen tuli viesti, että Jukka soitti, että on jossain, mä muista missä ne kisat on. Sitten me lähdettiin tavallaan, me tiedettiin jo, että me ollaan menossa ja siinä lennon aikana muutama kalja ja sitten Moskovaan pakattiin kamat ja lähdettiin jo melkein niin kuin seuraavan päivänä kisoihin. Ja sitten siinä oli, kuukauden päästä oli jotain näitä paraatihommia, että ajetaan niin kuin sillä bussilla, mutta Moskova on niin iso, niin ei siinä niin kuin. Niin se hävisi sinne tavallaan. No tavallaan joo, siinä oli muutama tuhatta faneja, mutta ei ollut semmoista, kun sä näet jossain NHL:ssä tai. Joo. Ja sitten se toinen vuosi oli vähän sama homma siinä, ettei se. Onks 2009, niin sä oot mennyt kisajoukkueeseen silloin maajoukkueen, niinkö? Onko se joo, mä olin 2009 vai 2010 oli ekat kisat. 2010 oli Kölnissä ja 2000. Kölnissä. Joo. No, 2010. Mä olin varmaan ennen Zürichissä. Zürichissä oli joo, se oli Sveitsikin. 2009 joo. Se oli varmaan ekat. Joo. Ja 11 saatiin mestaruus. Bratislava. Sitten oli ne just nämä, eli me voitettiin 2012 KHL, ne oli sitten varmaan, missäköhän ne on voinut olla silloin. Vai olisiko se ollut, vai voitin. Voitettiinko me ehkä 2013 oli kotikisat, eikö ollut? Oli joo, kotikisat oli 2013. Helsinki-Tukholma oli 2013. No olisiko se sitten
2012 sitten joo. Oli varmaan, missäköhän ne oli sitten. 2012 on... Kyllä mä kotikisoissakin joo, oli. Se oli Helsinki ja sitten seuraava oli niinku loppupelit Stadissa ja sitten seuraava 13 oli tota Tukholmas loppupelit. Ja sitten oli kato 14 oli Minski. Bratislava ja sitten mitä oli 2012? Kotikisat. Kotikisat. Joo. Yeah. Kotikisat oli jo Ruotsinkaan yhdessä, silloin pelattiin. Niin se oli 2 vuotta oli Ruotsinkaan kimpas. Joo, no en tiedä mitä. Sitten oli Minski 14. Joo, joo. Miten toi 2011 mestaruus, toi muuten maailmanmestaruus, niin tota... No ei, siis se oli, olihan se hieno. Silloin et voi värittää, että joi pari kaljaa, kun me tultiin samaan aikaan hotellille teidän kanssa. Te olitte Dösässin vanhassa kaupungissa, me käveltiin Aten kanssa taksiin sitten. Niin, tai mä aina juon se 2, että no niin. Se olisi mulle se limitti, mutta tota, joo, olihan se aikamoinen niin kuin semmoinen historiapäivä ehkä Suomen kirjoille. Sitten kyllä tavallaan, niin kuin, että joo, se oli toinen mestaruus silloin 95 jälkeen, kaikki oltiin vähän sekaisin, niin kuin, jolloin ehkä niin kuin juomalla muuten, muut ehkä vaan ihan muuten vaan sekaisin. Että tavallaan, niin kuin, että jos vertaa silloin, kun ne voittiin 2019 vai mitä, niin kyllähän siinä ilmoitettiin selkeästi, että näin ja näin juhlitaan. Että kyllähän meillä oli vähän, että me mentiin vaan, niin kuin, että mitä mietittiin, että ei siinä, niin kuin, oli hieno. Se oli iso voitto, pitkä tauko siinä ja se oli kyllä hienoa. Oli muutama otsikkokin siitä saatu. No muutama. Mutta kun puhutaan tuosta urasta, niin tuossa on ollut, sulla on ollut SM-liigaa ja KHL ja NHL ja maajoukkuetta, niin onko toi maajoukkue tekeminen ja muuta, niin onko vielä haaveena, että voisi olla vielä maajoukkueessa mukana vai onko se, tota, se kortti on nähty jo? No ainahan voisi olla mukana joo, mutta kyllä se on niinku, kaikkeni mä oon antanut siihen, että kyllä se, kun mä olin kuitenkin niinku, aloitin suht nuorena tuossa noin ja aina kun oli EHT ja MM-kisat, niin mä lähdin aina mukaan. Ja sitten tavallaan se piste tuli sitten joskus 2016, kun tiesin, että vaimo on raskaana, että lapsi on tulossa. Ja sitten tavallaan niin kuin ilmoitin se sitten sillä, että nyt se et saa riittää. Et kuitenkin on pelannut jonkun verran niitä pelejä. Ja sitten olympialaiset sitten oli vähän eri. Mm. Että mä sitten tajusin itse jotenkin, että mä haluan nyt mukaan ja pääsin just ja just mukaan siihen, että joutui vähän kikkailemaan tuon KHL ja NHL ja kaikki noin. Niin kuin. Mutta tavallaan sekin oli onnistunut, niin kuin. Siinäkin on vähän tuuri, että olisi voinut mennä AHL, eikä olisi päässyt, mutta joo, joo. Meni sitten tavallaan pitkällä diilillä Pietariin ja sitten lopputuloseen ja sitten sota alkoi, että emme siinä kauan ehditty olla, mutta saatiin kuitenkin se kultamitali, että siinä on niin kuin. Täytyy sanoa silloin tälle, että kiittää äijä. Oikeastaan mä tota, itse kova tota maajoukkuefani ja tota, tikannut katsoa leijonapelejä, niin kyllä äijä on ollut kyllä meidän rouhia ja tota, mä oon tykännyt äijän tyylistä pelaa. Joo, tai ei pelkästään maajoukkueessa, mutta tota, ylipäätänsä, niin sulla on ollut hyvä pelityyli ja sä oot ollut... Sano vielä hyvä lämäri, niin sit... tarkka. Leeks on tarkka. Muista oli parhaimpia aina meidän Suomi ja itänaapurin vastakkain ja äijä pääsi sinne, tota, sulla on kumminkin toi... Kielihallussa. Joo. Miten tuonne kieli, tota, onko se vaan tapa, millä pääsee vielä paremmin iho alle, puhutaan tietyistä vastustajista, niin onko se semmoinen, että mitä tietoisesti käyttää vai? No, niin on, kyllä se helpottaa, että ymmärtää toisiaan, mutta kyllä se niin kuin tietysti tämä hämmentäminen ja kaikki nämä on niin kuin ehkä se kuva, mitä media antaa ja eihän siinä, niin kuin, että kyllähän kun tämä tyyli ehkä, että pelataan loppuun asti ja ajetaan joka niin, loppuun asti ja tavallaan vihellys tulee, ehkä annetaan pieni siihen vielä, mutta sillä niin kuin säännöillä. Mm. Niin kyllä se, niin kuin se voittaa vaikka, että pelaa vaikka katulätkä tai ihan mitään, vaan kyllä se, että jos joku tulee siihen, niin kyllä sä ihmettelet. Ja varsinkin vielä, kun se on vähän nuorempi kaveri, mitä mä olin silloin aikoinaan, niin kyllähän niin kuin vanhemmat ihmettelet, että mitä sä jaksaat. Niin kuin, että, mutta mäkin ymmärsin se aika nopeasti, että sillä mulle maksetaan niin kuin, että kuitenkin, että niin kuin mä sanoin, laukaus ei ole, eikä kädet nyt mitenkään. Peli ymmärtäminen ei ehkä ollut ihan hyvä ja sitten luistelu on ollut niin kuin vahva. Ja sitten sillä tavalla tämä tyyli vielä pelata. Niin kuin, joo, että sekin on tietysti, kun on saanut perhettä ja vähän vanhentunut, niin alkaa itsekin vähän niin kuin, että miettiä, että olisiko mä tehnyt tällä, jos mä olisin ollut nyt pari muksua. Ja tämä on niin kuin, sillä niin kuin rohkeasti mennyt tilanteeseen, että kyllä se niin kuin
katsoa, niin kuin, että joo, että aika niin kuin sekaisin oli nuorena. Itse se on ollut vaistoa, että rupeaa tulemaan. No joo, niin ja kaikessa, ei nyt pelkästään lätkässä, ihan vaan niin kuin, että huomaat tilanteessa. Niin kuin, että joo, uskalla, jaa, nyt aha, joo, Jonttu kutsui tonne, että uskalla sinua vielä. Pari kertaa sillä, että olisiko tämä nyt se, niin kuin silloin ehkä ei. Mentiin vaan kaikesta läpi. Mutta jos mietitään nyt vaikka IFK:ta, saatu IFK kanssa pahvi on voimassa, niin IFK on tyypillinen tuommoinen rouhia joukkue. Niiden brändihan on semmoinen, että halutaan, sähän osut siihen brändiin mun mielestä kuin nenäpäähän. Ja näinhän ne varmaan ajatteleekin sen, mutta onko se kova sitten, kun sieltä fanithan odottaa sulta sitä kovaa rouhimista ja just sitä leksaa, mitä tiedetään, että sä oot, niin tuleeko paineita tuosta, kun ikä kumminkin tulee ja sitten miettii elämää? No, ei tule siis sillä tavalla kuitenkin, niin, että NHL on kuitenkin, tämä on vähän alempi taso verrattuna siihen, että kyllä mun niin kuin, pitäisi kokemuksella tämän. Niin kuin, hänlä. Niin, tai niin kuin, kyllä mä tiedostan se tilanne, mihin mä menen, että, niin kuin, niin kuin, että kyllä todennäköisesti tuossa, kun tässä saanut huilata, niin voi tulla ihan mitä vaan itseltä. Eli sieltä tulee vanha Aleksa. Joo, ja sitten mun pitäisi ehkä vaimo sitten silittelee. Tai sanoa, että nyt taas vähän, että niitähän tulee niitä niin kuin aina. Eikä mä millään pahalla, siis se voi olla joku kova taklaus tai se voi olla joku ihan mitä vaan, mutta kyllähän se pelihenki menee vaan siihen, että sitten kun se kypärä menee, niin ollaan kuitenkin niin kuin siihen, että halutaan voittaa. Että siitähän se kaikki on. Totta kai, joo. Sitten ei muuta kuin kukkapuskakaan vaan kotiin, että anteeksi rakasin. No joo, kyllä siitä. Onneksi ne on oppinut siitä, että nekin ymmärtää, että se on kuitenkin työ. Että, joo. Että se niin kuin, että siitähän me maksetaan kaikki noin sähkölaksukut. Ja kyllä tässä on muutama kuti joutunut blokkaamaan tuossa ura-aikana, että se laskut maksaa. Nauttiiko Leksa siinä, kun just Atte puhui siitä, että osaa monia kieliä, niin se helpottaa suakin, niin tuolla jäällä vähän small talkia vastustajalle, niin syttyykö siitä, kun sä näet, että sä pääset vähän iho alle, että ajat hyvän taklauksen äijää ja sä huomaat, että se ottaa vähän siitä osumaan ja sit sä pääset vähän heittää ihoa ja sä huomaat, että kaveri menee iho alle, niin saako siitä pienen kipinä? No saa siitä tietyllä tavalla, mutta sitten niinku, että sekin niin kuin ehkä ihmiset ja pelaajat oppinut tuntea, mutta niin kuin, että aina se tekee tota ihan tarkoituksella. Niin, joo. Ja sit tässä uran varrella kuitenkin niin paljon kavereita, että niin kuin, että kyllähän sais, ja se on mulle niin kuin ehkä mitä ihmiset ei ymmärrä, että, mutta sit, kun pelataan kavereita vastaan, niin se tulee mulle vielä niin kuin kovemmaksi, että se on yleensä ollut niin kuin paljon niin kuin NHL:ssäkin paljon hyviä kavereita, sit pelataan vastakkain ja sit se vähän niin kuin mä sytyn siitä vielä enemmän ja sitten ne ajattelut, okay, että Leksa on hyvä äijä, mutta sitten tuleekin vielä kahta kovempaa. Tiedän, kun mä huomasin, että oltiin Savonlinnassa kesällä hyväntekeväisyys matsissa. Niin sitten siinä oli joku tällainen äijällä ja leidolla, mä muistan, niin sitten sä painoit sen maalin, sä tulit oikein siihen Joonakseen ja ton Ville eteen silleen, että tossa oli. Joo, kyllä se. No noin jo nyt. Hyvää vitsiä, mutta kumminkin, että silloin ollaan niinku et into the game. Se tietysti, niinku, kyllähän mäkin olen niinku paljon fiksumpi nykyään, että en mä niinku hirveitä semmoisia ylilyöntejä, mutta kyllähän sit tavallaan tässä nyt kuitenkin maine pitäisi pitää yllä. Kyllä. Että varmaan niinku tulee, että ei tässä nyt kyllä mun niinku tarvitse pelkää, mutta ei voi niinku olla liian lepsu. Niin, että kyllä se niinku sitten. Sit kun se, ja se on niinku se ongelma mun kanssa, että mä ajan sit loppuun asti, että mä niinku, et sit yleensähän niitä vahinkoja tulee sitten. Kyllä. Toi on, joo, mä tykkään sun pelitilystä, niin kuin sanoin, niin toi on kova, että tullaan loppuun asti ja vähän rouhitaan ja mennään siellä rajamailla. Mites kun sä oot KHL:stä, niin sä lähdit NHL:ään silloin aikoinaan, eikö sulla näin? Joo. Mites jokaisen varmaan, ketä on harrastanut jääkiekkoa tai pelaa jääkiekkoa, niin varmaan suuri unelma on tuo NHL. Minkälainen on mennä tuonne kirkkaisiin valoihin ja miettiä Toronto? Yksi varmaan fanattisimmista yleisöstä siellä, mitä on NHL:ssä ja muuta. Niin, no just, kun sä sanoit, että kyllä se unelma, niin oli mullakin unelma, että tavallaan mä tein just itse asiassa silloin voittiin se mestaruuden, niin mä tein heti se diili ja mun tuurillaan se lakko alkoi silloin. Niin oli, joo. Tuo sulkukausi, joo. Että se tavallaan, mä olin tehnyt johonkin marraskuun asti, että jos mä pelaan NHL:ssä, niin mä pääsen takaisin. Niin muutama peli AHL siinä joudun pelaamaan ja sitten mietittiin. Ja sitten mä lähdin vielä niin kuin silloin 15. tai 20. marraskuuta Moskovaan.
Sitten mä pääsin silloin Ovechkin ja Bäckströmin kanssa vielä pari kuukautta ja sitten me lähdettiin, kun se lakko aukesi tammikuussa, niin sitten mä pääsin NHL. Ja sitten mä pelasin se, no se lakkokauden se puolen. Että kyllähän se oli silloin, niin kun sä pääset se eka peli Montrealin vastaan vielä, se eka NHL-peli, niin kyllä se on niin kuin sillä, että vau, wow, että niin kuin että tätä. Mutta sitten se rooli, mikä mulla oli, mä pelasin nelosessa. Sitten toi, no se oli tää legendaarinen vielä, kun me hävittiin, johdettiin Bostonin 4-1. Joo. Se eska peli, se mä hävittiin 5-4. Sitten mä istuin se viimeiset 15 minuuttia siinä penkillä ja mahtunut pelaajassa, me hävitän, niin kyllä siinä niin kuin tavallaan se, mä sain sen hyvän kiksin siitä, että pääsit NHL, että tätäkö sä on, mutta sitten tavallaan varmasti 95% olisi tyytynyt ja jatkanut siinä, mutta sitten mä olin niin kuin, että mulla tarjottiin se jatku, mutta mä lähdin takaisin sitten Venäjälle. Joo. Että se sai niin kuin, mä vähän mietin se sillä, että mä sain sen pelin, mitä mä halusin, sitten mä lähdin takaisin vielä. Niin se penkilistuminen ei varmaan oikein. No ei, niin, ei sen tapauksen nyt perustella, mutta sitten tavallaan se rooli jäi niin pieneksi, että kuitenkin mä olin varmaan joku 2-5, mä en muista nyt tasaa, mutta semmoinen, niin kuin mä ajattelin uran kannalta, että joo, se on hienoa, että sä pelät NHLs. Mm. Mitä se nyt oli se palkka siihen, ei se nyt iso ollut, mutta sitten tavallaan mä mietin, että mä menin sitten mieluummin KHL ja pelaan siitä, silloinkin oli ok raha siinä. Että sitten pelataan, että se ura loppuu siinä sitten. Ja sittenhän se meni ihan hyvin, sitten mä kuitenkin päädyin takaisin Torontoon niin kuin 4 vuoden lopulla ja sitten se loppui historia, mutta sillä mä sen niin kuin tosta taas tuurista voidaan joku olisi niin kuin varmaan lähtenyt eikä päässyt takaisin, mutta mä pääsin niin kuin. Joo. Eli se vaatii tuuri toi. Miten mietitään silloin, jos on SM-liiga ja sitten sä meet KHL, siinähän on eroa, mutta onko isompi ero KHL ja sitten NHL välillä, että sä miettii tommosia steppejä? Niin tota. No ei se KHL rupeaa olemaan niin kuin aika lähellä tietyllä tavalla, että rahat on hyvin, matkustaminen on kaikilla omat lentokoneet, että se tietysti ehkä vähän niin kuin NHL on niin kuin sä meet pikku johonkin yksityisellä ja siitä lähdet suoraan koneeseen semmoisiin pieni. Ja sitten tietysti taas niin kuin se elämä tapa ehkä NHL, sulla on kaikki parhaat hotellit, KHL on tietyt pienet kaupungit, missä ei ole hyviä hotelleja. Niin, sitten Moskova on, Pietari on nämä, missä on tosi hyvät hotellit, mutta NHL on niin kuin, että pelaajille järjestetään kaikki niin sanotusti VIP, että sulla on niin kuin, ja sitten muutenkin se, että sulla on katsomot 20 000 per peli, niin kuin pelat missä pelatkin, että jos tuotat joku vaikka Vegasi, pelaajille on kiva pelata ja niin kuin varmaan teille faneillekin on kiva mennä semmoisiin kaupunkeihin, että niin kuin, että se business on niin kuin ehkä, no se on ihan eri tavalla tietysti, mutta se näkyy myös niin kuin pelaajillekin, että miten kohdellaan, että kaikki on niin kuin tyylikkäästi puvut päällä ja niin kuin, se on niin kuin se upgrade on sitten tavallaan niin kuin KHL:stä, että kyllähän siinä on iso ero niin kuin siis sillä lailla. Mutta mä täytyy kysyä tälleen, että kun itse miettii, että sä tuut vaikka NHL:n oikeasti tuolta, että sulla on kaikki järjestetty, on hienosti, että sulla on viimeisen päälle pukkarit. Sitten tullaan vaikka SM-liigaan, sä tuut takas nyt, niin tuleeko sen olo, että katsot sellaan tätä pukkaria, että ei saatana, että tämmöinenkö tämä on? Vai onko se vaan, että onko se pelihan on se kaikki keski? Totta niin kai, sen takia sitä tehdään. Mutta miettiikö tuommoisia puitteita sillä lailla, että vitsi no, tämä? No kyllähän sen pistää joskus silmään totta kai, niin kuin, että kun vaikka Torontoon vertaa, niin kyllähän se, tai mä oon ehkä sillä miettinyt, että onneksi mä oon päässyt niin kuin kokeilemaan sitä, että se on aina niin kuin, se on kuitenkin jääkiekon mekka, että, niin kuin, että siinä on viimeisen päin, mutta siinä on niin kuin tietyt haasteet, ehkä niin kuin jotkut ei pysty, että siinä on niin kova media ja kaikki paineet sillä, mutta mä niin kuin sillä just kun mä juttelen ihmisten kanssa, niin mä oon ehkä niin kuin enemmän tyytyväinen, että mä pääsen joskus kokeilemaan. Sitten tietysti kun nyt Pietarissa mä olin, se oli niin kuin NHL-tasoinen, siinä ei ollut mitään, mutta sitten meet luuleon, niin se on vähän eri, mitä on tottunut, mutta sitten taas niin kun, kyllä mä ymmärrän sekin, että en mä voi vaatia, että nyt olisi poreet ja kaikki olisi viimeisen päälle. Pää, mutta niin kun, ei tämä niin kun, esimerkiksi IFK on mun mielestä tosi hyvin niin kun, asiat, joo. Siihen nähden, niin kun, että kuitenkin niin kun budjetit on paljon pienempi kuin että varmasti IFKssa tai liigassa tai ihan missä vaan, että ei tekisi niin hyvin kuin pystyisi, vaan että kun olisi niin kun, että niin kuin, rahaa se ratkaisee. Tai IFK:ssa käy yleisö, mutta otetaan nyt vaikka joku Saipa tai
missä ei käy niin kuin niin. Niin sä sanoit, että rahaa se rahaa. Se on vaan totuus näin, mutta itse vaan silloin miettii. Ja totta kai mä ymmärrän, se pelihan on se juttu, mitä siellä halutaan tehdä. Mutta se suhteessa niin kuin se on tosi hyvä verrattuna silloin, kun ehkä 2006, kun tuli liiga, niin kuin että no joo, IFK:lla voi olla sama suunnilleen, mutta Ässissä esimerkiksi siihen aikaan, niin että se hirveästi aikaa siinä viettänyt ylimääräistä siinä kopissa, että niin kuin, että totta kai niin kuin, että maailma kehittyy ja toikin, niin kuin, mutta sitten taas kun sä olisit voinut nukkua esimerkiksi vaikka Toronton kopissa, että se olisi ollut ihan kiva, mutta niin kuin tommosia, mutta. Mutta se on luonnollista, se on ero, budjetit on isompia ja muita, niin se on ihan fakta, että ero on pukkareittikin välillä, että ei se, niin, se on luonnollista. Ja liiga, joka ei sitä voi niinku keskenään verrata. Mm, mutta miettii vaan sitä ajatusmaailmaa, että sä tuut sillä just sieltä hienosta Toronto, ja sitten tullaan tähän, että aha. Onneksi siinä oli muutama väli. On niin, ettei suoraan, joo. Mut tuli mieleen, just hyvin Leksa sanoi, että fanitkin jos arvostaa, että jos ATVs Vegasiin kattoo lätkää ja Hatitimanskiin, niin se vellon perä, niin on siinä kaksi varmaan aivan niin kuin ääripäätä. Mm. No on, totta kai, että kyllä se pelaajillekin on. On. Että meidät vaikka Buffalo pelaa tai Miami, että siinä aina kattoo kalenterissa, että missä on välipäivät, pääset tekee jotain asioita. Ja tietysti Vegas on hyvä lisäys. Kyllä oli mun unelma joskus päästä Vegasiin ja nyt mä pääsen ehkä pelin kannalta sitten muutama kerran pelaan. Jos miettii koko uraa, sulla onkin kumminkin mittava toi ura. Onko kaikki sellainen saavutettu vai onko jotain haaveita, mitä vielä tulevaisuudessa voisi tehdä? Tai? No kaikki on tavallaan, että toi Stanley Cup on niinku. Jääkö se harmittaa? Hampaakolo. No, niin, se jäi vähän niinku. Mä olin ehkä sinut sen asian kanssa, mutta sitten kun tuli se olympiakulta, niin olisi ollut kiva. Että sitten olisi ollut vielä olisi se ollut se kolmas ja silloinhan mulla oli lähellä silloin Islandersin kanssa. Mä hävittiin 2 vuotta. Eka oli 6. peli konferenssifinaalis ja toinen oli 7. peli. Niin kuin, että ja sitten tavallaan ehkä niin kuin jossain vaiheessa oli vielä semmoinen pieni usko, että tässä tehdään vielä semmoiseen. Mutta kyllähän realiteetit on tullut vastaan ja mä en sitä ikinä tiedä tässä. Mutta kyllä mä veikkaan, että lähin on niinku pleikkarilla, mitä mä saan sen nyt. Ja jos mieltä lämmittäleksä, niin ei ne, Toronto, niin ei ne kovin lähellä nytkään ollut no siellä. No ei ole, mutta se on ehkä, niinku, jos jotain niinku jää se tälleen, niinku, tietysti se nyt aika isosti pyydetty kanssa Stanley Cup, mutta se oli kuitenkin niin lähellä, se oli siitä 7. pelissä, me hävittiin, niinku, oliko se 1-0 Tampalle, kun ne voitti silloin Montrealin, niin. Mutta se ehkä niinku ainoa semmoinen. Mikä harmittaa. Ja totta kai ymmärtää, se on aika iso haave tai iso pokaali toi Stanley Cup, että sen kun voittaisi. Niin. Uskon, että ihan varmasti harmittaa. Mutta sitten mä sanonut sekin, että kun olisi voittanut, niin tuskin olisi pelannut varmaan enää sen jälkeen. Että et silläkin on ollut niinku, varmaan sitten tavallaan motivaatio olisi ehkä niinku loppunut. Niin, se on hyvä ollut vielä. Tämä leijuminen on alkanut sen niin, jälkeen. Se on ehkä ihan hyvä, että ei se niinku tullut vielä siinä vaiheessa. Miten kun sä oot ollut onnekas, sä oot päässyt NHL:ssä pelaa kanadalaisjoukkueessa ja jenkkijoukkueessa, niin huomasiko mitään eroja? Tietenkin paikka on eri, mutta oliko mitään muita? No kyllä. Puitteet on viimeisen päälle molemmissa. Sillä oli joo, niin kuin, että kyllähän kaikki hoidettiin, että ihan sama, mutta kyllähän siinä on niin kuin Toronto tai Kanadan joukkueet on A-markkinat, että kyllä siinä niin kuin, no ihan vaikka kamoista lähtien, että mitä sä haluat, että tämä maila on nyt vähän huono, niin kyllä siinä tulee heti niin kuin seuraava päivänä Bauerin tai joku, että mikä siinä on, ja sitten tehdään mahdollisimman nopeasti, kun sitten taas Islanders siis voi olla, että kestää vähän aikaa, kun se on niin kuin CE-markkinat ehkä, niin kuin, että, tai tavallaan sillä, että mitä mä nyt tarkoitan niin kuin näkyvyyden kannalta. Että kyllä niin kuin Kanadan joukkue on siellä niin kuin, paras valoissa. Ja. Että kun Kanada on kuitenkin, tai lätkä on niin iso siinä, että tai jo Floridakin on niin kuin sekä ei ole mikään kiinnostavia kohde, että kyllä. Lätkässä. Et siinä huomasi ehkä se pienen, mut. Ja sitten tietysti fanilaumat, kun sä pelat Kanadassa, niin kyllähän ne rakastaa lätkää, kun sitten taas New Yorkissa, kun oltiin. Niin. Lätkä aika pieni. Niin, ja varsinkin Islanders, kun siinä on Rangers kuitenkin. Ja. Isompi, niin. Joo. Ja me oltiin aika mikkihiiriä. Niin kun. Ne on, joo. Mutta. Puhuttiin tuosta, tai. Että onko joku jäänyt hampaan koloon, niin mä katson vaan, että 2018 sä oot ollut New York Islandersin, niin ne laittoi sut tuonne siirtolistalle. Sä oot puhunut, että se on ollut yksi iso pettymys, että sieltä ei kukaan poiminut sua sitten minkä joukkueen matkaa. Onko se ollut pettymys? Ei se ollut, niinku, se oli niinku,
tai mä tiedän, tai palkkakattohan ei mennyt nyt tavallaan, vai oliko se 2018? Se oli mun mielestä varmaan, se oli varmaan just siihen korona-aikaa. Korona on 21 vuonna ollut. 20, anteeksi. Niin, varmaan 20. Siihen, kun se palkkakatto alkoi, kun mä sainasin 2000, mä pelasin 2 vuotta jo siinä, ja sitten se kolmas vuosi alkoi se korona, ja sitten se palkkakatto ei noussut. Joo. Kuitenkin oli semmoinen palkka, että niin kuin mä tiedän, se rasittaa vähän. Ja sitten siinä mulla oli hyvät välit sen Luula Morellin kanssa, ja kyllähän mä tiesin vähän aina, niin kuin me tiedetään ennen kuin tulee median, kyllähän me tai meidän kuuluisikin tietää, mitä tapahtuu. Ja sitten tavallaan mulle ilmoitettiin, että tulee waiversi, mutta me ollaan puhuttu, että kuka ei poimi sua. Sitten mä olin, että mikä homma tämä on. Niin sitten se oli jotain ihan palkkakaton siirto, vaan että sä tavallaan, niin kuin, että sä meet niin kuin taksiskuadille, se oli siihen aikaan. Että mä mentiin, mutta treenasin ihan samalla lailla. Ja sitten kävi kerran, mä muistan, tai joka kuukausihan ne teki se sitten, että ne saa se jonkun palkkakaton tilaa. Ja sit mä just sanoin, että tuli toinen kuukausi aina vaimolle, että taas voitin lotosta, että, niin kuin, että oli niin kuin, että tavallaan mun vuorot, niin kuin, eihän se niin kuin vaikuttanut mihinkään muuhun kuin, että se tulee amppareihin tai jotain, että Lexa siirrettiin waiversiin, että mulle ilmoitettiin, että, niin kuin, että asutte ihan niin kuin asutte. Ja sitten oliko se toinen vai kolmas kerta, kun tiputtiin, niin se totti mut siihen GM otti siihen huoneeseen ja sanoi, että taas on niin kuin sun vuoro siihen. Ja mä ajattelin, no niin, että ollaan totuttu tähän, mutta sä pelaat huomenna. Okay. Sitten mä oon sillä, että mitäs tää toimii. Sä oot tällä siitä välitä, että niin kuin, että tää on niin kuin se, että sä meet tänään waiver, sit kirjoitettiin, että taas menee tai niin kuin tonne waiversiin. Sitten mä pelaan, oliko se jopa illalla mä pelasin Bostonin vastaan 0-2 siihen. Joo. Että mä ajattelin, että kyllä tämä maailma on aika moista, mutta mulla oli kuitenkin se koko ajan tiedossa, niin kuin, että se vähän näyttää, niin kuin, että sä laitat waiversi kaikki ajattelee. Että, niin kuin. Mutta sitten se tuli tavallaan sitten se kaksi, no se viimeinen vuosi, mitä mulla oli NHL. Silloinhan mä, kun mä olin jo edellisellä kaudella, niin kyllähän mä niin kuin sen kesällä näen, niin kuin, että ketä ne saina ja osan laskea, että 1+1=2. Niin kuin, että se palkka, että mä ajattelin, että kyllä mä aika lähellä nyt liipasimella on. Että sitten tavallaan, jos mä mut laitetaan, niin en mä jaksa enää sitä samaa. Joo. Että sit no siinähän kävi sillä sitten, että mulla ilmoitettiin hyvin ajoissa, että voi olla. Pelasin yhden pelin, sitten ne laittoi, että joo, että nyt on palkkakatonkaan, että me laitetaan sut, mutta teet mitä teet. Niin kun mä sanoin, että en mä lähde AHL pelaa enää, että mä oon joku 34 siihen. Niin, että junnut pelaa siellä. No ei nyt sillä tavalla, mutta niin kuin sanoin, että mä mien mieluummin Eurooppaan. Ja sitten siitä niin kuin pitkään väännettiin. Tai tietysti trade olisi ehkä halunnut, mutta sitä ei nyt tuolla palkalla, mikä mulla oli onnistunut, kukaan nyt haluaa tuommoista. Niin kuin, ja sitten mentiin pikkuhiljaa niin kuin tosi hyvin niin kuin kommunikaatio siinä, että mä reenasin 3 viikkoa. Tämä oli jo niin kuin vähän joukkueen mukana koko ajan, mutta itsekseen siinä. Joo. Ja sitten mä sain sit Pietarista se tarjoukset. Mä laitoin, jätettiin ne rahat pöytään, mitä siinä oli jäljellä, ja sitten mentiin Pietariin. Että niin kuin, tavallaan sai itse niin kuin päättää sen kohtalon, mutta joo. Tämä on mielenkiintoista sellainen kuunnella noita. Joo, ei näitä kukaan lue mistään amparista. No ei lue, eikä näitä niin kuin kukaan, sehän on, eikä näistä varmaan niin kuin, näistä turha näistä puhuu, koska ei se sehän on tämä media, että sitä poimitaan aina, että tai vaikka joku on loukkaantunut tätä ja sitten alkaa, tai vaikka tämä Kori Perri-homma nyt, niin kuin tuossa aikamoisia huhuja on liikkeellä, mutta eihän me ikinä saada sitä totuuden, eikä se kuulu meille, niin kuin, että se on ihan, että noissa että kuitenkin, NHL on kuitenkin oma maailma, että sen takia. Niin. Ne kertoo, mitä me halutaan kuulla. Ja kyllä. Täytyy tuosta mediasta kysyä sen verran, että onko media omasta mielestä kohdellut hyvin, että onko ollut mitään semmoisia, että mikä olisi jäänyt, mitä pitäisi oikaista. Kun mä katson esimerkiksi Torontohan, nehän kirjoittelee lehdessä paljon ja ne on aika välillä vähän julmiakin ehkä. Joo, ei ole. Siis media on ollut kyllä ihan hyvin, mutta tietyt jossain vaiheessa itsekin niin kuin aika harvoin mä oon missään esillä, jos ei ole niin kuin nyt tuntuu jotenkin Suomesta, se on ollut vähän joka puolella nyt, mutta en mä niin kuin väkisi anna, jos mä en itse niin kuin näen, että se olisi. Mm. Koska sen on oppinut, niin kuin, että kyllä tässä maailmassa on kaiken maailman toimittajia. Kyllä. Ja varsinkin Venäjällä huomasi paljon, että vähän mitä sä sanot, niin vaihdetaan ne sanat ja
että klikkiotsikothan nämä nykyään. Niitä on tuolla, niin, niin sillä mä yritän niin kuin pysyä niistä. Niin kuin, no rapaahan tulee ja sehän kuuluu. Että totta kai ei se niitä ja paljon positiivisiakin juttuja, mutta se, että mitä enemmän tai mitä vähemmän sä annat, niin mä veikkaan, että se on niin kuin mielenkiintoisempi. Niin, tämä ei nyt mieluun, mutta itsellä ainakin sillä, että turha mun on niin kuin lässyttää joka puolella niin, niin, niin. Näitä. Ja sitten just niin kuin, että en mä saa siitä mitään. Että se on eri asia sitten taas, kun esimerkiksi jos aletaan maksaa tai näitä, niin kyllä varmasti kaikki muutkin antaisi. Mutta kyllä. Jos katsot näitä mediajutut, niin, tai niin kuin starat ja kaikki, aika harvoinhan ne, jos ei ole pakko, niin eihän ne anna mitään. Kyllä. Ja sitten tämä niinku Twitterit ja Instagramit, missä eletään nykyään, niin se on ihan niinku. Tää, se on villi maailma ja raaka. Onko se, täytyy kysyä tuosta, kun media on muuttunut tästä ja pelaajia seurataan. Tosi monet pelaajat brändää itseensä tuolla. Mä katson jotain NHL, niin sehän on mun mielestä joku muotinäytös, kun ne tulee tuonne koppiin sisään. Oliko äijä aikaa tuommoista normaalia? Että Oliko se tosi patelainen, niin. Että aina oli uusi? No, ei, meillä ei ollut silloin. Teillä oli harmaat siisit suorat puvut. No, ei, meillä oli kyllä ihan armeijan meininki, että piti olla siistiä. Mutta joo, siis mä oon huomannut itsekin ja mun mielestä toi on niin kuin. Herättääkö tuon minkälaista ajatusta maailmaa, että on Patrick Laine? Totta kai ei tarvitse vastaa, mutta no, tuommoinen, että on siellä muitakin kuin on, patoja. On siellä, no toivottavasti ne saa rahaa siitä. Et muutenhan se on, niin kuin, ja varmasti saa, mutta se on niin kuin, kun miettii, että lätkä on kuitenkin aika pieni, että jollain tavalla sun pitäisi saada se kasvatettu. Että onko se sitten, että Pate tulee sitten jollain puvulla tai Matthewsi käyttää korviksi tai millä siin. Se nyt on, niin kuin, mutta tavallaan niin kuin NBA on mennyt siihen suuntaan pitkään jo ja sitten NHL ne yrittää ja se antaa sulle kuitenkin pelaajille vapauden, että voit olla oma itsensä. Mutta tullaanko IFKin käytäville näkemään Leksa joskus tuollaisessa puvussa? No varmasti violetti luikkaripuku. Ei, mutta semmoinen puku, mitä Patella. Violetti Louis Vuitton. No ei sitä tiedä. Kyllä mulla on hyvä tyyli, että onhan mulla niitä pukuja jäänyt tuossa, mutta katsotaan mitä. Mutta ei ehkä nyt ihan noin. Radikaali, niin. Niin. Mutta onhan toi siis miettiä, että okei, Jori tuli aikaisemmin, niin siinä oli hirveä media kimpussa, että nyt tulee iso, Jori oli iso stara liigassa ja nyt äijällä, niin onko tullut pieniä paineita? Nyt no tietenkin, tuossa oli pieni takapakki, mutta nyt ennen kuin keväällä isket kehiin, niin sä oot kumminkin hei niin kuin liigan kovin stara, kun sä isket tuonne takas kaukalla, niin tuoksi mitään paineita? No ei, no tuo on hienosti sanottu, että mietin, että peli käy vielä pelannut. Niin. Mutta ei se nyt mitään painetta tuo, että kyllähän se. Niin kuin mä tykkään tietyllä tavalla huomiosta kuitenkin, vaikka mä nyt media inhoan, mutta kyllä se niin kuin, että jonain päivänä sut kuitenkin unohdetaan niin kuin sillä, että ja sitten tietynlaisia haasteita kuitenkin tuossa on niin kuin, jos katsoo, että tässä on pitkä loukkaantuminen alla, kaikki menisi hyvin, niin tässä voisi olla aika hyvä tarina, olkoon se sitten joku kirja tai jotain. Ja Kanadamalia. No, se olisi tietysti päätavoite, mutta sitten taas niinku huonoin, mitä tässä voi käydä, että se on joku Iltasanomat tai Iltalehti sanoi, että sä oot ihan huonoin. Niin sillä tavalla, niin jos miettii ne, että haittaako se mun elämä millään tavalla, niin se on aika helppo tässä, että ei taas mitään paineita ole. Mutta sitten totta kai mä haluan edustaa itteeni niin kuin sillä, että olisi mahdollisimman hyvin, mutta mä eihän ikinä tiedä niin kuin vammojen jälkeen, että mitä siinä menee. Se on totta, joo. Toi on. Miten se on nyt, kun IFK päätyi? Oliko se luonnollista, että tullaan IFKiin vai vaikuttaako tuohon perhejutut tai miten? Mä veikkaan täälläkin, jos miettii vaikka nyt liigaa, niin varmaan olisi joka ovi aukeen. Voisin kuvitella näin. Siis muutama tarjousta siinä tietysti tuli vähän ja pitkään mietittiin. Oli viime kesänä jo niin kuin jotain puhetta ja sitten tavallaan perhe ilmoitti aika ajoissa nyt tänä vuonna, että ne ei enää lähde mihinkään. Et sillä niin kuin, se oli ehkä takaraivois koko ajan. Ja sitten mitä pidemmälle tuossa kesästä mentiin, niin sitä enemmän mäkin aloin tajua, että, niin kuin, että kyllä tämä on se paikka. Ja sitten kyllähän mulla oli, niin kyllä mä tiedän IFK:sta se kaikki niin kuin, kuitenkin seurannut sitä, että se on niin kuin hyvä joukko, hyvä brändi. Ja sitten siinä on Ville oli coachina ja topparin kanssa käytiin paljon golfa ja puhuttiin, niin kuin, että kyllä se nyt oli aika selkeä. Joo. Mut pitkään se venyy kuitenkin, että ei se ollut niin kuin paljon huhuja oli liikkeelle, että
Että sitten kun se tarjous tuli, niin sitten ei siinä mennyt kauan, että oltiin niin kuin reeneissä sitten. Että. Joo. Ja kyllähän se nyt on vähän rakkaudesta laji. On se kiva mennä kotipelin jälkeen himaa yöksi. Ja. No on, ja sitten se on nyt alkanut vasta, niin kuin, että kun mä vähän pelkäsin tätä liigaa sillä just kaikki näin, että onko se niin kuin millainen taso. Mm. Tai niin kuin pelillisesti antaa hyvää, mutta just kaikki tämä elämiseen ja että mitäs niin kuin, että kuitenkin eli tai niin kuin toi, mikä SHL, mikä se nyt on, niin siinä on vähän enemmän budjettia, että hoidetaan, mutta sekin oli semmoinen, että mä luulen, että se olisi ollut paljon parempaa. Joo. Niin se ehkä valmisti mua niin kuin tätä SM-liigaa. Joo. Että kun mä muistan silloin, kun mä lähdin 2009, että millaista se oli. Ja sitten se vähän niin kuin, että sä oot pelannut KHL, NHL. Ja sitten mä olin, niin se mulla ehkä suurin pelko, että onko tämä nyt oikeasti niin paha. Mutta sitten kun mä oon ollut nyt tässä, tietysti ei pelikään pelannut, mutta muuten aika paljon, niin se on ollut tosi hyvä. Niin kuin, ja sitten se oli mun mielestä niin kuin hyvä päätös, että pääsi just IFK:hon. Että et se on niin kuin ollut niin kuin, tai niin kuin yllättynyt mua positiivisesti, että mitä asiat hoidetaan. Ja sitten just se, että sä herät aamulla. On sitten tietysti Espoosta vähän matkaa. No, mutta ei ihan naapuri, mutta melkein. Mutta sillä just, niin kuin, että se on sujunut yllättävän hyvin. Niin kuin kaikki, että niin kuin, tai niin kuin ollut hyvä muuvi, vielä kun saisi pelit vielä niin kuin siihen malliin, niin sitten se voi sanoa, että onnistunut. Onhan toi IFK, niin siis niin Suomen kovin urheilubrändi. No niin, siis onhan se hoitaa asiat hyvin, niin kuin, ja tietysti kilpailu on hyvä olla, nyt on niin kuin Kiekko, Espoo, Jokerit, näin, niin kuin, että kyllähän pääkaupunki se tarvii, niin kuin se pelaajillekin ja varmasti faneille ja muutenkin niin kuin ehkä just siihen, mä en tiedä nyt mistä rahoista siellä puhutaan, mutta varmasti vähän kilpailu, mutta kyllä IFK on niin kuin, ainakin mulla hoitanut asiat viimeisen päällä. No niin, se on hyvä. Hei Leksa, unohdetaan hetkeksi, tiedän, että jääkiekko rakkaudesta lajiin nytkin IFK:hon, niin jos unohdetaan raha, niin millä kaudella sulla on ollut, niin kuin, jos sä saisit pelaa nyt vielä, yhden kauden muistellaan, kaikki sä oot käynyt maailmaa pitkälti, niin mikä on semmoinen kausi, mikä jäi mieleen ja sä sit vielä kerran vetää sen? Sillä, sinne ikäisenä, että jos se oli 20-vuotias, niin Leksa 20-vuotiaana uudelleen se, mikä olisi semmoinen mieleenpainuvin kausi ja missä on ollut niin kuin kiva pelaa lätkää? No, ehkä sanoisin Moskova eka vuosi. Mä voin joudun sanoa varmaan 3. Toronto, se All Stars. Joo. Se oli 2015-16. Ja sitten ehkä niinku, no sit jos se on ollut niinku viimeksi, kun se on ollut oikeasti hauska, niin varmaan ulkojällä muikissa. Et muuten on tuntunut duunissa. No, ei siis, mut sillä on oikeasti hauska. Että niinku, kun ei ollut mistään painetta eikä mitään, että tavallaan niinku missään tilastoissa ei ole, eikä kukaan sano sulle yhtään mitään, mut sit tavallaan ne on ehkä ne Moskova siinä mielessä, että se maailma muuttuu. Niin kuin. Se oli niin iso muutos. Mm. Sitten. Niin, tai sillä, että pikku kylästä päästiin vähän niin kuin isolle kirkolle. Niin, ja sitten sen mukaan elättiinkin, että kyllähän se, siinä oli vauhti päällä. Oho, mikäs tämä on tähän ranteeseen ilmestynyt? Tää on joka, että kyllä siinä, niin kuin, se oli niin kuin tosi hieno muutos, ja sitten tavallaan se Toronto, että kun sai niin kuin olla, tietysti se, kyllä mä sen nyt tiesin, että kun mä olin All Stars, mä olin vähän väärässä paikassa. No, olit sä silleen suu auki, katsoit, että vittu. Se on se hyvä puoli, että jokaisessa joukkueessa lähtee aina yksi pelaaja, mutta mulla oli niin kuin siihen asti niin kuin mulla oli tosi hyvä kausi ja johdin pistepörssiä ja kaikki, että ei se niin kuin, sillä ei ollut niin kuin, siinä aikassa, mä varmaan kuuluin siihen niin kuin Toronton puolesta, mutta en mä nyt niin kuin siihen All Stars -pelin ehkä. Siinä, mutta aina mä sanon, että mulla on se paita tuossa seinässä, että niinku, ei se muisto ainakaan kukaan saa multa pois. No just näin. 0+1 kuitenkin, mä en tiedä, niinku tuossa monet jätket, joka aukoo päätä aina. Sitten mä oon sanonut, että sit kun saat yhden pisteen All Stars-pelissä, niin... Tuu huutelen sitten. Tuo on muuten aika kova meritti, että eihän joka pojan löydy. No ei löydy, ja sitten eikä se niinku, toihan on taas tuurista kiinni. Et nyt esimerkiksi on, vaikka joku Granlundilla on hyvä sauma, nyt kun se on niin kuin San Joseessa tuossa, että niillä on aika huono. Mutta tietysti se pitäisi pelata. Mä en tiedä, kuka niillä johtaa, mutta onhan se varmaan niin kuin kolmos, nelos, tai top nelos, kolmos äijistä. Kun painaisi nyt niin kuin seuraava pari, kolme viikon aikana niin kuin hyvin, niin voi olla, että se saa sen niin kuin
Ja sitten me ollaan sitten taas Miken kanssa sit kesällä, että katsotaan sitten kumpi meistä on kovempi. Sitten on molemmilla piste All Stars, niin onko Mikki sitten, että hei, tuu sitten huutelemaan, kun no, sulla on oma postikortti yhdessä. Niin, sen pitäisi päästä aika sinne vielä. Että kyllä siinä on vielä matkaa. Että siinä on niinku, että sillä on niinku voitossa tarinoita. Oliko muuten KHL noit All Stars? Eikö sielläkin ole tuommoisia pelejä? Oliko sun aikana jo? Oli. Mulla on pari All Stars siinäkin. Miten ero KHL ja NHL All Stars? Onko tota samanlaista sirkusta? Onko se totta, että jenkit osaa tehdä vaan paremmin noin showt? Ja? No joo, kyllähän se nyt on tietysti, onhan se iso ero siinäkin. Mm. Mutta silloin just KHL, mulla oli, onko mulla 2011 oli se eka. Ja se oli Pietari. Silloinkin oli vähän semmoinen olo. Oli pari kautta pelannut KHL, että siinä oli Hasekki, oli silloin, saunottiin sen kanssa. Aika kova. Ja niin kuin Afino Genoville mä hävisin se luistelukisa, ja että siinä oli kans semmosia pelaajia vähän, että tota, mä en nyt muista, oliko Jaagerikin, jommas kummas se oli. Että mä, niin kuin mä olin Jaagerin kanssa silloin NHL:ssä kanssa. Joo. Siis samassa pelissä, että me ollaan niin kuin, sillähän mä aina leijuu, että mä oon varmaan ainoa Euroopassa pelaava. Joka pelaa Jaagerin kanssa ja NHL All Stars. Mut silloin, ja sitten me mentiin, oliko se 2014, toinen vuosi oli, tai niinku se toinen kerta KHL, niin se oli jo vähän helpompaa, kun olet pelannut vähän pidempään liigassa. Sitten sä et ollut, ja sitten jengi tuli sulle juttelemaan ja vähän niinku kokeneempaa. Kyllä mä niinku olin aika muurahainen tuossa NHL:ssä, niinku, kun mä menin siihen All Stars, no siinä oli Malkkinit ja muutama tuttu, kenen kanssa pystyi hengään, mutta kyllä me siinä niin kuin vaimon kanssa oltiin. Joo. Vähän ihmeessä, että. Mutta ootko sä miettinyt, että nyt kun sä menet tuonne IFK-koppiin, niin siellä on moni junnu, joka on fanittanut sua, tiedätkö, ja katsonut sillä, että vittu hei, tuo Komarovi. Nyt ne istuu siellä sun vieressä kopissa, niin fanittanut äijää joskus. No joo, siis miettinyt, mutta totta kai mä oon elänyt sitä samaa elämää. Mutta sitten taas munkaan aika helppo tulla toimeen, että kuitenkin tässä on aikamoinen huliveijari. Kyllä. Että niinku, et sattuu ja tapahtuu, että sitten tietysti aina varmaan, tai huomaa, että kun meni luuleonkin, niinku, että siinä vaatii vähän aikaa, että niinku, et sä pääset. Ja läppä rupeaa lentää. Niitä, että en mä nyt saa uskaltaa puhua, mutta niinku, että siinä tietynlainen, niinku, että kyllähän mun mielestä itsekin nuori, että sä menet heti vanhemmalle ja kysyt, että mennäis me kaljalle. Tai niin se vaatii se pieni, mutta sitten tavallaan niin tuossa tietysti vähän harmittava, kun tuli se loukkaantuminen, mutta mä pääsin kuitenkin, mä käytin sellan siis. Joo. Siinä pääsin, mulla oli just tää Luhanka ja Tapune oli kämppiksi, niin joo. Kyllä ne oli ihmeissään, että millainen veijari tänne tuli, mutta sitten siinäkin käytiin läpi, että tässä olla oma itsensä ja joo. Niin kuin, että homma hoituu. Se on hauska pukkarissa olla, kun kaverit katsoo, että miten Leksa laittaa erkkaa. No, se laittaa tolleen ristiin. Mä laitan samalla tavalla kuin Leksallakin. Leksa, kuka, sitten puhuttiin nyt, että mikä olisi mieluisin ura, niin siellä on ollut totta kova. Mutta kuka on ollut mieluisin pelikaveri kautta aikojen sulla? Kenenkään on ollut kiva pelaa lätkää? No, saisin varmaan, niitäkin on paljon, että tota. Mutta jos nyt saisit IFK:hon kutsua yhden, niin kenet laittaisit, kelle lähtisit kutsua? No siis IFK:hon, niin vielä pelaile äijän kanssa. No mä laittaisin ehkä Nazem Kadri. Okei. Okay. Että sen kanssa, tota, se on kans vähän niin kuin jutut on samalla tasolla. Että tota, olisi. Mutta on sitten tietysti Graalundin Mikke pelattu paljon maajoukkueessa ja muutenkin hengataan Jormaka. Tossa. Sen kai ei olla hirveästi pelattu. Mutta päästä kohta pelaa vastakkain Jorenkaan. Niin, no tänäänhan niillä on peli. Joo. Vastaan jo IFK. IFK Jukurit, mutta joo, mutta tommosia. Että on niin paljon niinku kenen kanssa päässyt pelaaja. Sitten tavallaan sekin on aina niinku hyviä kavereita ja sitten sä ajattelet, että se jatkuu aika nopeasti. Mutta kyllä se sitten niinku uudet joukkuet tulee ja uudet kaverit, niin sitten aina niinku, se on vähän niin kuin oravan pyörä, se on vaan niinku jatkat. Ja. Kyllä. Kysytään toistepäin, että ketä on ollut, kun säkin oot rouhia tyyppi. Niin ketä on, sä et halua jatkoa? Niin. Tai sanotaan, että joku pakki tai joku ketä jäänyt, kenen kanssa ollut sitten NRS tai KHL:ssä tai niin, vääntöä. Tai ylipäätänsä elämässä. Ei ole ollut se sillä lailla niin kuin kaikkien kanssa aika hyvin toimeen ollut, mutta ehkä niin kuin tämmöisiä mulle, ehkä niin kuin tämmöiset
epämiellyttävät pelaajat on varmaan ne tappelijat. Joo. Sä tiedät sitten, että se nyrkki heilattaa. Sieltä tulee äkkiä musta silmä. Niin, että sitten kun, ja sitten ihan niin kuin nämä kunnon joku Chris Simon, niin silloin mä muistan, tai se oli kova NHL, se oli KHL, ja se, no se tuli itse asiassa mun joukkueeseen, sitten pelattiin senkin kanssa, mutta tommosia. Onko toi mieti vaan, että jos matkan varrella on joku, ketä on ollut, kenen kanssa on ollut vääntöä, vaikka kun olette pelannut vastakkain, mutta sitten tullaankin yhtäkkiä samaan joukkueeseen, niin terve, sä tuut tuohon viereen istuun ja nyt... Lyödäänkö kiviä siinä? Niin, no siis. Meneekö sillä lailla? Tai miten toi on? No sillä lailla, joo. Pakko vaan mennä. Ihan normaali. Peli on peli. Peli on peli. Toi on, joo, toi on mielenkiintoista ajatella sillä lailla. Kyllä siinä niin kuin, että monesti on käynyt just sillä lailla, että vetänyt jonkun ihan pystyyn tuossa joskus ja... Sitten yhtäkkiä se istui sun vieressä tuossa ja sitten sä oot, sori. Ei muistella pahalla, että se oli vahinko. Ei, just tolleen. Pulja ei tota, että Nazem Kadri nyt, mulla on se fantasissa, eikä ollut helppo kausi hänelläkään tällä no hetkellä. No ei ole, ei ole. Ja tota, kyllä se nyt vähän huutaa sen Kälkäristä uutta coachia ja uutta roolitusta Kadrille. Mutta tota, meni vaan tunteisiin, kun se on ollut mun sentterinä ja vittu, että pisteet oikein tullut, niin meni tunteisiin. Ei, no sä teki pitkän diilin, kato Teräväinenkin, se on vasta aloittanut. Ei ole kiirettä. Ei ole kiirettä. Hei Leksa, tunti mennyt, niin ennen kuin lopetetaan, niin montako kautta vielä nähdään äijä kiekkoilla, jos pysyt terveenä? Niin... No ainakin sopimus loppuun asti. Niin vielä mennäänkö vuosi. Kausi kerrallaan? No mennään, katsotaan nyt miten se lähtee. Meillä on no just näin. Ja meillä on hei sulle todella, me ollaan koko yö siis valvottu ja mietitty ei, näitä. Koko yö valvottu. Ja tota, tää on paha kyssäri vastaa, että jos haluat ja et vastaa, jos et halua, mutta äijän lempiväri. Sininen. Ei vaiskaan. Meillä on tämmönen kysymyspatteristo ja mikä asia tulee ensimmäisen mieleen, niin sano no, niin. Sanasta. NHL. Toronto. Perhe. Lapset. Kahvi. Maito. Ystävät. Kaverit. Jokerit. Mielenkiintoinen. Jääkiekko. Työ. Kissa. Huippu. Myrsky. En tiedä. Mennään eteenpäin. Loukkaantuminen. Huono juttu. Keisari. Märkä. Ja sitten viimeinen. Jengi viihtyy. Ville Uusitalo. Ude on kyllä semmoinen, jos viihtymiselle pitää ottaa kasvot, niin Ude on sellainen kyllä. Leksa, kiitos kun olet ollut vieraana. Ja hei, tälleen kun pääsee, tämä on itselle kova juttu, kun on kova fani ollut kattonut äijä touhuin, niin kiva päästä jutulle. Niin hei. Tämä oli suuri kunnia meille ja kiitos, että tämän on aikaa. Kiitos kun pääsin. Tsemppiä kauteen ja uralle vielä tähän loppujuttuihin, niin mennään me muihin aiheisiin. Mennään eteenpäin. Suomen luotettavin sähkötukkukauppa, se on Rexel, sen kaikki tietävät. No, sano sä. Muistat, että me ollaan aina tultu vieraiden jälkeen sporttiin, se on huikea vieras, mutta nyt oli kyllä. Oli. Ja toivotaan, että Leksa paranee ja joo, Leksalle pääsee pelaamaan. Kovasti paranemisia. Mutta Leksan katoksikin sanoi useampaa kertaa, taisin sanoa semmoinen fan moment hetki, että kyllä mä oon seurannut Leksan pelejä, kun oli maajoukkuessa tai Torontossa, niin onhan se rouhia. Ja mä sytyn on, sen, on se raffa. Ja. Mä sytyn sen pelityylistä, että kyllä huikea äijä, että kyllä mä haluan sen nähdä liigassa. Ja niin kuin sanoi Leksallekin tuossa, että kyllä mä... Taisi olla mikit kiinni, että toivottavasti Jokerit tulee liigaa ja Leksa olisi vielä IFK:n silloin puikoista tai tuolla pelaamassa siellä, niin saataisiin. Ja kuuntelijoille tiedoksi tosiaan, niin kuin Leksa sanokin, niin Pekka Jormakka, Leksa, hyviä frendejä. Ja sitä kannattaa seuraa, että miten he käyttäytyy jäällä vastakkain. Ja sitten toinen, mikä on niin Savinainen Komarovi kanssa, niin sitten se on hama, kun Vellu on kanssa vähän rouhia. Mm. Niin sit kun nämä on hyviä frendejä vielä, niin siinä mä luulen, että käy ihan kivoja keskusteluja jätkät jäällä. Ja sit kun se on hyvä, että sä oot hyviä frendejä, niin mutta sit kun ollaan pelissä, niin miten? Niin kuin Leksa sanoi, että se menee siihen pelimoodiin. Kyllä. Missä sä oot tutustunut Leksaan? Pietarikadun Oilersin kautta aikana. Joo.
Et kova, että sitä kautta tullut. Joo, ja itse asiassa tässä on hauska juttu, niin kerran oltiin Street Hockin tämmöisessä näytösottelussa Pietari Kadun Oilersin kanssa, niin me ollaan Joren kanssa siinä Pjormakan kanssa, niin Leksa tulee vaan sanoa, että vittu, te olette kyllä kaksi sellaista pähkinä aivoa. Et me otettiin se kyllä kehuina. No, mutta ei se väärä sulla. Ei ole. Sun kohdalla. Aha. Mitä se tarkoittaa? No ei, mitä se tarkoittaa tuolla? Niin, no se on just se pähkinä aivoa. Hei, itse asiassa nyt kun tämä Leksan jakso tulee ulos, niin eikö meillä ole Rexelinen ylpeästi paikallinen tapahtuma? On siellä. Kyllä. Unohti kysyä Leksalta, että miten se... Miten Helsinki merkitsee niin. Espoolaiselle. Otetaan sulta. Miten äijälle merkitsee? Tai kysytään tälleen päin, että esimerkiksi sulla on nyt hyvä frendi on pelaa IFKissä. Niin pystyt sä olemaan ylpeästi kumminkin sitten siitä frendistä ylpeä, vaikka se pelaa siellä Helsingin IFKssa. Niin, että vaikka mä oon leimaantunut jokerimieheksi, niin kyllähän mä niinku, siis oikeasti silleen, että kattelen jätkien pelejä, Mikkeli Jukurin pelejä, Jore pelaa, Savinainen pelaa Tapparassa, tulee tsiikattua. Ja nyt varmasti tulee niinku IFK:n pelejä tsiikailtua. Ihan varmaan, että kiva katsoa. Kun... Ja niinhän mä oon sanonut NRS:kin, että vaikka niinku jonkunnäköinen Oilers-leima on lyöty mulle kyynärpäähän, niin, mutta kyllä mä silti, esimerkiksi nyt ei tällä kaudella pelaa yhtään suomalaista Oilersissa, niin kyllä mä sen soisin jollekin suomalaiselle, tiedätkö, Carolina tai Dallas Stars. Kunhan suomalainen voittaa. Ja sitten kiva nähdä, kun nuo jätket pärjää. Ja hei, Leksalt puuttuu Kanadan malja, Suomen mestaruus, niin kyllähän me nyt suodaan se sille. Ihan varmasti. Vellu rupeaa olemaan vähän liikaa Tapparassa. Niin. Mä oon samaa mieltä tuossa, että tälleen kun saa tartuntapintoja noihin pelaajiin, niin vaikka ne olisi missä joukkueessa pelaa, sitten sä näet, että he hyviä äijiä tuossa. Niin, kyllä heille suosen. On, en mä sitä ajattele sillä. Totta kai ainahan se ekstra lataus on, kun jokerit on vastassa, mutta sä ajattelet peliä, tai niitä ihmisiä ihmisinä ja jääkiekkoa jääkiekkona. Että siinä mielessä ollaan ylpeästi. Paikallisia. Niin, että pelaa sen missä paikallisjoukkueessa vaan, niin ollaan ylpeitä äijistä. Plus, että meillä on Rexel messissä podcastissa ja Rexel on aika monen liigajoukkueen matkassa ja jokereiden messissä. Niin kyllähän me joudutaan olemaan vähän niin kuin. Ja me joudutaan, me saadaan olla. Joudutaan olemaan vähän kaikki äijiä. Niin. Mutta en mä silleen, joku. Sano vaan. Vaasan Sportti. Niin. Tai niin. Mielisi sanoa Pori ässät, mutta hitsarit suuttuisi. Polttaa saatella koko Pori. Joo. Jos siellä on porilaisia hitsareita, niin käykää hitsaamassa jontun ulko-ovi umpeen, kun se on sisällä. Joo, se on onneksi puuovi. Siinä näkee, että onko ammattihitsari. Ammattihitsari. Joo, pankaa se pilli siihen saatella kaasupulloon, punahehkuseksi. Mutta siellä on tosiaan, Rexelillä on ylpeästi paikallisia kiertueita ja nyt taidetaan olla tällä viikolla just IFK-pelissä. Niin sähköurakoitsijat, niin jos tuommoisia juttuja haluaa päästä mukaan, niin Rexelin asiakkaaksi, niin on mahdollisuus päästä niihin mukaan. Niin semmoisia. Mitäs muuta meillä? Hei, Texas Petee arvotaan taas. Texas Petee tuttuu tapaa. Kannattaa ottaa Jengi Viihtyy podcast haltuun. Just näin. Ja store.larvinen.com. Siellä on muuten aika hyvin tuolla Instagramissa, niin jengi syttynyt tuohon Texas Petee-skabaan ja joka viikko se... Kakkuun on laitettu kahviin ja mihin kaikkeen aamupuuroon. Kyllä sitä jengi laittaa erilaisia. Ja muuten Texas Petekin on IFK-matkassa. Niin jo, sekin on hauska, että meillä on tälleen samoja kumppaneita, niin muistu hieno siinä mielessä. Kyllä. Mutta tosiaan, jos sieltä voitatte tai ostatte, tai kun ostatte Texas Peteen, niin laittakaa meille pätkiä, missä kaikkialla sitä käytetään. Joo, täkäilkää jo. Niin, se on hauska, että sieltähän voi löytyä oikeasti semmoisia yhdistelmiä, mikä on hyviä, mitä ei vaan uskalla kokeilla. Kyllä. Normaalisti. Niin jos on löytynyt joku, niin laittakaa. Ja tällä viikolla kannattaa ehdottomasti ottaa Jengi Viihtyy podcast Instagramin haltuun, koska Atte Salminen ottaa sen haltuun nyt. Kyllä. Toi on hieno kuulla ja sä tavallaan laitat tommosen pommin mulle, että mä otan sen haltuun. Atte ottaa, niin näette, että nyt se on hallussa. Ja totta kai, toi on hieno ja ensi viikolla Jonttu on taas sitten hoitaa koko viikon. Ensi viikko tai sitten seuraava tai sitten seuraava. Ja sä heität tuossa palloa. En heitä. Mistä sä tommosen on? En. Et sanotaan näin, että jos tuli tapa siitä, että uusi viikko ja uudet kujet, niin älä tee tapaa tästä. Mä voin vannoa, että en tee. Älä tee ihan oikeasti. Hei, ensi viikko. Nähdään Instassa.